No hei, mä kerron teille tänään tarinan, jos ei ole mitään järkeä. Mutta jos tässä ei ole järkeä, niin on tässä ainakin mielikuvitusta. Mitäs pienistä kärpäsienistä? Erään randomin tyypin karanneista ajatuksista kloonattu yksilö ei ollut mikään Hellraiser eikä Troublemaker, se oli muuten vaan kävelevä katastrofi. Kärpäsieniksi muuntautuneena tuo tuulimyllyjä vastaan taistelemaan kyllästynyt. Läpeensä outo oli jo moikkasi mua alikultutunnelessa ja kysyi, mitäs äijää, otetaanko yhdet? Olin silleen vaan, että what? Mitä aktuaalista hittoa? Se sienen näköinen ukkeli oli sullonnut yhden ainoa jalkansa ihan törkeä isoon bootsiin. Siis se mitä todennäköisimmin dallaili pitkiä poikin katuja soluttautuneena joltakin pahaa aavistamattomalta ohikulkijalta pöllimässä jalkineeseen. Ei kai siinä. Taitankin perua kaikki vähintäänkin skeptiset tai oikeimmin ilmastua vanhoharhaiset kuvitelmani ja suunnata baarin juomaan kärpäsieni heibon kanssa muutamat ölppöset, että mitäs pienistä, jos tykkää kärpäsienistä. Ihan kivalta kaverilta tuo ainakin ensinäkemältä vaikutti. Siinäpä se ilta nyrjähti sitten. Armotonta dokausta vailla muistikuvia. Löimme kärpäsienen kanssa vetoa 10 nuuskakiekosta. Kumpiko jaksaa vetää 24 bissejä yhteen menoa ja pisteeksi iin päälle. Uskotaan riisua itsensä ilkoisen alasti väkijoukon nähden. Kärpäsienen ryökälle meni sitten voittamaan vedon ja se sai kaikki nuuskat. No vähän pierevä tiraija sentään. Katso nyt, kun sieneksi identifitoituneen on ihan naurettavan helppo riisua itsensä väleen rihman kiertämään. Eihän sillä ole kuin yksi kenkä jalassa. Ainut mitä muistin eilisillasta ja viime yöstä oli se, että yön pikkutunneilla on huhuillut, että kärpäsieni, missä helvetissä sä oot? Huudan vaan seinää päin, eikä kukaan vastaa. Koko aamunpalvelun postelin jumalaa non-stoppina ja oksennettuani huolella sieluni pihalle tajusin, että olin synnyt kännipäissäni kärpäsieni tyypin suihini. Ja nyt hänen maalien tomumajansa on vessanpytyn syöväreissä. En kuitenkaan ruvennut järkkäämään punalakkiselle kaiffarille hautajaisia, koska muutenhan mun olisi pitänyt haudata vessan pönttökin. Laahustin ulos vessasta. Katsoin peli hiffasit, minulla on kasvanut sarvet. Kuulin kärpäsienen jäänteiden laulavan minulle WC-altaan sisuksista käsiin lorunpätkää. Etana, näytä sarves, vaikka itse tiedosin olevani ennemminkin naapurin pässi. Oli mitä oli. Löimme kärpäsienen haamun kanssa ylävitossa. Give 5. Samaan aikaan tajusin, että kun taikaiskussa maailmankaikkeuden infernaalisen krapula oli poissa. Hoi henkiin! Nyt täytyy lähteä pelastamaan vessanpönttö kärpäsieni myrkytyksen kourissa. Joskus vaikka neutralisoisin myrkylliset yhdisteet viinalla tai ainakin kaljalla. Miksikö? No siksi, että erehtyisi ottamaan Elisa uusiksi. Et se on semmoinen tarina tällä kertaa. Hyvää päivänjatkot immeisille.